ihmisillä on aina taipumuksia vähän arvostella sitä, mitä ne kuulee ja näkee, niin kyllä tätäkin tietysti saa. Mutta ei mielellään musiikaalisin, vaan museaalisin perus. Me voidaan oikeastaan esittää, että tämä suojeltaisi niin kuin työväentalotkin, niin tämä musan kisävyt, että pantaisi lasikaappiin tuonne nurkkaan. Ja siinä taas käydä laittamassa kukkia. Kun Suomi muuttui lammelta läksi Suomisäkin, juunariksi Helsinkiin. Kämpän saanti kiven alla oli silloinkin, aivan niin kuin tänäänkin. Ei liksa oikein riittänyt tesella huoneeseen, jotka se rupes sähylemään tänne pohjoiseen. Hämpalstan hankin mökin paikan sadanvarresta ja juuri täältä Moosasta. Niin rupes häijä lappaamaan joka ilta junasta, saa lautaa ja nauloja kainostansa. Ja löytyi torpataloa niin kuin sieltä sateessa ajatus, piirustus, röyki askin kannessa. Löys sadat perheen majapaikan Tapanilasta, myös moni täältä töitä sai. Kun radan mieleen kasvoi mieli mieleen ehdasta ja pienempääkin pajaa kai. Kassannu teki tapeli ja sasena tiiliä ja hirtasella rakennettiin linja viiliä. Toiset palasillaan suussa Flektin duunista ja toiset Suomen uunista. Mut useimmat sai matkustaa aamuin illoin junissa, palkansa ansaita oikein kivistadissa. Tulla vain osaa toisaamaan, lapsiansa laskemaan, eväitä hakemaan, mökkiänsä korjaamaan. Jo pienenä poikina selvisin, että osaan oma tavapleissi. Siellä oli lava ja siellä oli tori ja siellä oli rautamiesheissi. Pieninä poikina osa pakaraitilla elämän ohjaan kittiin. Vuosikymmenien ajan kanssa tunsi Tapanilla Kalle Haiten mosan lavan louhoksi. Ja kun koitti vain iltalauantain, niin vanhat ja nuoret sinne läheltä ja kaukajuksi. Vanhunat siennata, nuoret luoti kannomatti, nuoret vesävelien virta. Yö ja sunnuntai toivon mieleen sai mosa pakalla. Kansan johti tanssin pyörteisiin. Saatolle jos pääsi ehkä syntyi lempi. Vielä koti portilla vai tyttö empi. Kempi sympi kesti hetkin kempi. Kesti elon retken mosa pakalla valla kun tanssittiin. Kyllä mosa on. Ja veljesten tieltä toisesta päästä löytää pointellikin ja toisesta kirkon kunkkeriin. Aatetta jaloa on saannattu sieltä, näytelty, painittu ja opiskeltu kieltä. Urheilutalossa myös urheilu on ja tutkittu kirjat kirjastoon. Kylämosa on, se meistä on paikka ehdoton, siellä viihtyy suuret persoonat.
Aeksis kivestä vaikka potketuurin, loistavin laulajin ja soittajin suurin. Olin myös Essa Aurin Victoria, sekin on historiaa. Yhden elämässä oli tärkeintä halko, toiselle kaiken antoi tuuli ja alko. Pienestä kylästäkin löytyy, oi oi, kaikki min kohtalo soi. Sä olet rakkain, et viimein ymmärsin, kun kulkeissain aina ajattelin. Mä näin New Yorkin ja tutkin Pariisin, mut osapankkaan aina kaipailin. Muistan kun illalla, asemasillalla, me Friedun kanssa junaa odeltiin. Ja kun se saapui niin, me saun peityttiin, ja niin me ensi kerran suudeltiin. Vuodet kulkee kulkuaan, nää kaiken muuttuneen, ei mikään säily ennalla. Vaimosa näytti iäks vaikoillensa juhlaneen, nyt sekin herää uudestaan. Kun lähiössä nautiskeltiin mukavuuksista, niin mosalainen sisään tarpoi ulkovuuksista. Ja mun seppas asfaltilla Tapanilassa, kansa kahdessa raamassa. Kun pidetään ralli lopussa, ja nyt on helppo huokaista, kylätä, kyläksiä, koetaa vain itseä, ei palaa aika entinen, mut toisilleen.